Porissa Sampolan kaupunginosan asukkaat ovat luoneet kodeistaan suuren yhteisen taideteoksen. Kaksi kerrostaloa ja 100 ikkunaa on valaistu värein, kuvin ja videoin. Teos lisää valoa ja yhteisöllisyyttä. Tässä valmistellaan yhteisöllistä taideteosta, jossa porilaisen kerrostalolähiön ikkunat valaistaan sisäpuolelta videoin, kuvin ja värein. Kuvataiteilijat Anna Turunen ja Anne Salmela ideoivat ja toteuttivat teoksen yhdessä asukkaiden kanssa. Heijastuuko se tuolta ulos? Juu. Ettei se tähän heijastu vaan. Ei, kyllä se, kun se katsoo palossa. Niin. Viime kesänä mä olin koiran kanssa tuossa pihalla istuskelemassa ja esitti asiaa ja kysyi minua, että haluanko mä lähteä mukaan siihen. Ja mä ihan uteliaisuuttani halusin olla mukana. Yhteisöllinen taideprojekti on lähentänyt talojen asukkaita ja antanut myös taiteilijoille itselleen paljon. Yksi osa tästä teosta on loppujen lopuksi aika intiimi, että onhan se aika iso asia ihmisille, just, että kun se päästää tuntemattomat ihmiset sinne omiin koteihin. Ja sitten me ollaan kuitenkin jonkun verran myös tutustuttu niihin ja sitten se on ollut tosi antoisaa myös tutustua niihin ihmisiin, että se on ollut puoli ja toisin jotenkin mukavaa. No meille tulee punainen ja mä toivoin heti, että meillä täytyy olla punainen ja sitten toisessa ikkunassa on pinkki. Punainen on elämän väri. Ja tältä tuo 100 ikkunaa valaissut teos näytti. Ihmisiä kerääntyi paikalle sankoin joukoin ja yleisarvosana oli positiivinen. Tämä on todella hyvä näköinen. Ihmisiä on paljon ja paljon parempi mitä mäkään oletin, että tämä on. Tosi hyvä näköistä. Kyllä tämä niin kuin lisää ihmisten viihtyvyyttä ja ihmiset lähtee porukalla vähän liikkeelle kattoo ja oikein tuosta normaalista rutiinista ihan.